ympyrän lieriön ja kuution pinta-alojen suhe. Jatketaan tuohon laskimeen, vaan nyt lähdetään käpistelemään niitä pinta-aloja. Kuution pinta-ala on helppo taas. Eli nyt A-ta. A-kuutio. Tässä ei ihan ne alaindeksit toimi silleen. Kyllähän tuon saisi kirjoitettua niillä alaindekseillä, mutta muistatte, että ne tulee tältä näppiksestä ne alaindeksit tässä vanhassa kasiossa, niin täältä jostakin. Hetkinen. Täältä saa näitä alaindeksejä, niin mä en jaksa kyllä näillä alkaa kirjoittelemaan tässä vanhassa kasiossa yhtään. Siinä uudessa Caspat netissä, mitä mä käytän, niin sillähän nämä toimii aika nätisti. Niin, tämä riittää ihan iso A ja sitten pienillä kirjaimilla, tuota, mitä pinta-alaa mä nyt olen laskemassa. Missä se oli se malli tuo? Kuution pinta-ala, niin siinähän on, eikö kuutiossa ole 6 tahkoa, samankokoista tahkoa, voisi äkkiseltään päätellä. Kaikki on A kertaa A4, 6 kappaletta. 6 kertaa A kertaa A4, eli 6A toiseen. Oletteko samaa mieltä? Aika nopeasti ton. No sitten se lieriön pinta-ala. Nyt tarkkana, tätä ei ole niin monesti laskettukaan. Niin kuin sanoit, silloin ei kauheasti keretty silloin geometrian kurssilla noihin kolmeulotteisiin kappaleisiin. Mä otan taas tuon särmiön pois tuosta haitolta, eli minkähän se työkalu nyt otti sinne peruutapattua. Siellä on nuo pohjat, pohjaympyrä ja kattoympyrä. Ne pitää varmaankin laskea, niitä on, olisiko niitä 2 kappaletta. Ja sitten on tämä niin sanottu vaippa tässä. Otetaan taas se pohjaympyrä-ala, niitä 2 kappaletta ekana, missä meidän laski on. 2 kappaletta pohjaympyrää alla. Eikö se mene samalla idealla kuin viimeksikin? Pi kertaa. Meillähän on se täällä jossakin. Pi kertaa. Säde on taas tuo sama puolet siitä pohjaneliöstä. A per 2. Tästä mä tykkään just tämän laskimen kanssa ja sähköisestä matikasta, kun mä pystyn käyttämään kopupasteja sitten niin paljon kuin haluaa. Eli 2 kappaletta noita pohjaympyröitä. Eikö niin? Plus sitten se vaippa, eli nyt huomaat, että tästä tulee huomattavasti sotkusampi toi lauseke. Nyt tämä lieriön vaippa, jos mietitään sitä energiajuomatölökkiä, niin se tölökin pelti osaa siitä, siinä ympärillä, mistä te pidätte kiinni. Miten se lasketaan? No maali pelastaa taas. Tuossa on, no meillä oli justiinsa tuo, kun mä katson tuota tilavuutta, niin meillä on tuossa tuo vaippa-ala. A-vaippa tuossa. Se vaippa, kun se kääritään tuosta. Auki. Tässähän se on nyt se meidän vieri. Se vaipan reuna on tuo ympyrän kehä. Kun se kääritään auki, niin sillä tuolla kaavassa on tuo vaipan reuna on ympyrän kehä 2π. En tiedä, oletteko koskaan miettinyt tätä asiaa. Sieltä se tulee kuitenkin. Eli se on tuo pohjaympyrän kehä 2π ja korkeus on sitten se vaipan korkeus, mikä me ollaan määritetty A-ksi. Lierien korkeus, mikä ollaan määritetty A-ksi tässä tehtävässä. Eli nakutetaan ne tuonne laskimeen. Kanta kertaa korkeus. Niin, siis vielä toistan sen, että se vaippa on niin kuin tavallaan auki levitettynä, niin se on suora kulmio. Kanta on tuo ympyrän kehä. Korkeus on tuo lieriön korkeus. Kanta kertaa korkeus tämä tumman pinta-ala. Eli pohjaympyrän kehä 2 kertaa pi kertaa. Se säde, no se on taas se, no tuo tuossa ilman tuota potenssiaa tällä kertaa. Se on kehän mitta. Ja sitten kertaa se, tämä on tuo kanta,
kertaa korkeus A. Aivan mahtavaa lauseke tuli. Arvaatte tietenkin, että mitä seuraavaksi, eli tämä sievennetään, tämä hirveä sotku tästä. Saa toki käsinkin sieventää, ketkä tykkää tuskasta ja nauttii siitä, mutta ne, jotka ei ole masokisteja, niin käyttää Simplify-komentoa tässä. Onkohan, kyllä katsella kaikki on kohilla. Uskomattoman nättiä jälkeä tuli. Kasi on kyllä paras. Ne maksaa useita tuhansia euroja vuodessa mulle sponsorirahoja. Se ehkä kuuluu välillä näissä jutuissa. Eikä maksa. Jos maksas, niin en mä tekisi näitä upehommia täällä ollenkaan. Karibialta löytyisi meikäläinen kyllä ympäri vuoden. Joo, ei tuu sponsorirahoja. Mut joo, A-toiseen tulee tuolta. Tuossa tulee tyypit kans A-toiseen. Elikkä sillä täällä on tää A-toiseen. Pi on tekijänä tuolla. Elikkä se pi on tuolla yhteinen tekijä käytännössä. Kyllä tämä täsmää. Murtolukuja tulee jonkun verran. Miten ne ei sievene ne murto? Eikö joo, tuossa tulee nelonen. Kakkonen toisen, sieltä tulee nelonen. Niin se ei sievene ihan kokonaan pois tuon kakkosenkaan. Noi kakkoset käytännössä sievenee tuolla pois. Mutta... No joo, sitten taas tämä suhde. Ei se kelepa, kun mulla on laskupuoli päällä. Eli taas sama päin teen tuon lieriön suhe siihen kuutioon. Nakuttelen kopsaamalla, tuossa on tuo lieriön pinta-ala suhteessa, tuo nyt on helppo, tuo kuution pinta-ala. Taas semmoista omaa virheen tarkistusta, niin näkisin, että nuo A-toisen termit varmaankin supistuu taas pois. Eli tämä on jujuna just näissä tehtävissä, että vaikka siinä ei mitään mittoja annettu, mutta kun me käytetään koko ajan sitä samaa aata, siellä ei ole mitään, ette keksi mitään muita muuttujia tänne. Kaikki mahdolliset mitat yritätte aina näissä tehtävissä, jos vaan suinkin mahdollista, niin sillä samalla muuttujalla saa esitettyä, niin sillä se homma toimii. Se kyllä sievenee sieltä lopuksi pois ja saatte näitä prosentuaalisia, nämä on periaatteessa prosentuaalisia suhteita sitten. Äsken tuli se piinsuhe 4 ja katsotaan mitä nytten tulee. Vähän tylsää, kun se on koko ajan tuo Simplify-komento. Laskin puoli päälle ja ei ole todellista. Taas toppiin suhe 4. Maagista. Matematiikka on kyllä hauska. Se sieveni taas samaan. Katsotaan kirjan vastaus, mutta uskoisin, että se on tuo sama tässäkin. Niin se näyttää olevan. Mielenkiintoista touhua. Taas kuvaan kaappauksella tästä vastaisin. Kaikista yksinkertaisin tähän helppoa. No joo, kirjan tehtävät, mitä ruvetaan laskemaan omaa tahtia sitten.